Hyvä tanssija on sielukas. Hyvä tanssija ei sano vastaan. Hyvä tanssija onnistuu aina. Hyvä tanssija ei pelkää alastomuutta. Hyvä tanssija on kaunis. Hyvä tanssija osaa improvisoida. Hyvä tanssija on objekti. Tässä olen minä, istumassa junan bisnesluokassa ja tekemässä töitä. Ja tässä on hän, huutamassa vieressäni, koska junan lastenvaunu oli täynnä. Ja on muassa loputtomista ongelmista. Tältä minusta tuntui. Thank you.
Thank you.